mä voisin näitä vaan polttaa silleen. Kuvittelisin kyllä, että jos tupakoisin täyspäiväisesti, niin kyllä tää varmaan olisi käypä vaihtoehto. Ja näin on kyllä kuullut, että moni on sanonut. Uskon kyllä. Kyllä tää toimii. Nyt on hyvä. Kyllä tästä tulee tää ihan normi rööki. Aika hyvä aromia. Niin on kyllä. Voittaakin röökin maussa ja satanolla ja kyllä mä luulen, että tää on kurkulla ja keuhkollekin niin huomaa varmaan 2 viikossa ero, ettei ole niin tukos ja limaa. Se on niinku aito tupakas. Aika tuhti tää aromi, että yleensä sähköröökissä se on aika mieto, mutta tässä jotenkin tuntuu, että paljon sitä aromia, mä tykkään ainakin itse. Minä tiedän. Tupakas niinku tupakas, vaan ei saa polttaa jossakin ravintolassa. Kaikki katsoo, että sä polttat niinku normaali tupakka. Kaikki etsii omaa Marlborot ja rupeaa polttamaan. Ihan normaali. Tää on kyllä oikeesti aika hyvä. Good. Et siis mä poltan 2 askia päivässä, niin se maksaa yli 10. Ja siinä tulee varmasti aika iso säästö. Jos sä poltat sitä joku puoli vuotta, pelkät tätä, kyllä pystyt niinku eroamaan pikkuhiljaa, sä saat nikotiini vähennetä. Ja tällä saat sekoittaa koko aika pienemmäksi. Se loppupeli on niinku pelkältä euro. Yeah, it's better from tobacco, normal tobacco. Yeah. Ei henki haise, kun polttaa tätä. Hyvä. Suosittelen.